Onko tarra? O, totta kai on ja no monta niin. Eri kokosta. Tämä on aina semmoinen, niinku, se kruunaa tämän, niinku, tämän itän satulalla, niin on väliä, kun vaan saa tarra. Jos ei ole tarra, niin tulee paha mieli. Tervetuloa uuden videon pariin. Heippa vaan kaikille, eikä heissuli veissuli. Se on unboxing. Unboxing. Iso paketti sulla siinä. On kuule, siellä on tuotteita. Products. Joo, näiden asentaminen on ehkäpä osana tätä videota. Joo. Katsotaan, mitä täällä on. Keittäkin jännittää. Siis ei se, että mitä on tilattu, vaan se, että mitä paketissa on. Eli Laukkanen Motorsport, Jannekuja 6, ei maksettu mainos. Ollaan otettu sieltä viimeiset 2 vuotta lähestulkoon kaikki osat liittyen kameroon. Ja toimitukset toimii ihan helvetin hienosti. Joo. Käykää katsomassa. Ja... No niin, hei, nyt täällä on kuule Amerikan joen painanut vähän kuule tämmöistä upeata. Oho. Upeata, näillä saadaan sauna lämpitettyä. No niin. Hei, no mitäs? Siellä oli kuule vähän viksi. Racing. No niin. Vähän pari kappaletta öljynputsareita. Camaroon. No, mutta se ei ollut tää pääaihe. Hei, siellä näkyy vähän tuossa. Hei, no niin. Hei, nyt on kahvit kaatunut pilipopilta tohon päälle ja... Oi, Hei, nyt on ylikylien pelit, hei. No niin. Hei, komiat. Kevyet. On muuten kevyet. Ja tää on tää uusi malli. Joo. Elikkä tässä ei ole enää niitä välitputkia, okay. Mikä siirretään nesteen puolelle toiselle, vaan täällä on porraukset, tää on tämmönen. Okay. Ja tässä on näköjään tommoset kivat American Joe laittanut, mikä noi? Pulikat. Joo, pulikat. Niin tämä on aika kivan näköinen. Ja tää on nyt sit samalla männänhalka siellä kuin edessä on. Joo. Ja nää sitten tulee tosiaan, niin nämä sitten sovitellaan sitten. Kato, kun kävis säkä, kun tää on nyt tää samalla pulttijaolla. Semmosta säkää tuskin käy, mutta ihan uskomaton, niin kuin, jos se kävis tohon. Se on vähän niinku siinä niinku, vähän niinku. Mä tiedän heti sen, että ne on lähempänä tätä. Elikkä tois vanhoissa satuloissa oli samalla jaolla, mutta ne oli kauempana. Mut tämmöset pojat tulee sitten tänne takapäähän. No ne. Eikä siinä vielä kaikki. Ai, ja ihan totta kai niin kuin... Onko tarra? O, totta kai on ja no monta niin. Eri kokosta. Tämä on aina semmoinen, niin kuin, se kruunaa tämän, niin kuin, tämän itän satulalla, niin on väliä, kun vaan saa tarra. Jos ei ole tarra, niin tulee paha mieli. Ja oikein kuulee, niin ihan molemmin puoli. No. Nyt on lähdetty bröstäilemaan. On ja sitten täällä on nämä Täällä on levy. Nämä on ultralaiset. Nämä on yllättävän kevyet kyllä. Joo. Mä sitä painoa katsoin, vaikka sillä nyt ei ole merkitystä. Mutta aina se kivaa, jos se on köykäisempi. Joo, ja mä olin käynyt, mutta tänä aamusti vaakalla. No niin. Kahdeksan kiloa lähtenyt. Oikein. Joo. Mutta mihin mä laitan syömään tai taskussa? No niin. Katsotaan mitä pilipoppi on meille pakannu, eli täällä pitäisi olla samalla pulttijaolla, eli tuolla 8x762 pitäisi olla uudet levyt. Kohta se näkyy. Avasin vähän noita kokoja. Joo. Kyllä. Siinähän sitä. Tää on nyt ihan simppeli levy. Tää ei tästä semmonen, mutta... Hei.
Täällä on muuten kierteet myös. Aivan. Mutta en muuten tiennytkään. Joo. Elikkä siinä on levy. Ei oo mitään spessua. Vähän niinku hinnat alkaen, mutta ei niin. Se on takapäässä ihan jeppistä. Se on jarrulevy. Ei se niinku... Ja tota... Tämä pistetään paikalle noihin. Ne sopii suoraan noihin keskiöihin. Ja sitten sovitellaan satulat. Et se on tämän videon varmaan semmonen niinku juttu. Joo. Ja nythän on sillä lailla, että kun nämä saadaan paikalles, niin tää on tätä sosiaalisen median ihmeyttä, niin. Ollaan hyvin liki sitä, että nyt siellä sataa vettä, kun Esterin sieltä, mutta päästään kohta vähän radalle koittelee. Joo, mä Niin, se kuuluisa testaaminen. Testaaminen. Testiä pitää ajaa. Joo. Joo, ja siitä testistä vielä sen verran, että meillähän on semmoinen, että mehän ei olla käyty sen koneremontin jälkeen ajamassa. Että me ei tiedetä oikeasti ihan 100%, nyt mä katselen teippiä jostain samalla, niin me ei tiedetä ihan 100% varmuudella, että pelittääkö toi vehiä. Joo. Mutta niin se selviää, kun me päästään sinne radalle. Joo. Että luonnollisesti jälleen kerran Botnia Ring. Niin sieltä meillä löytyy kausikortti. Bultteja kylvyssä. Helkaleinti kylvyssä. Nyt vaihdetaan näihin keskiöihin. Nämä on alumiitia tai jotain vastaavaa. Joo. Vaihdetaan uudet levyt näihin. Ne pitäisi passata siihen. On istunut kyllä. Bultti kiinni. Nämä levythän on siis vanhemmat kuin sinä. Joo, siihen ei paljon vaadita. Ja voi jopa olla vanhemmat kuin minä, mutta en ihan varmaan, mutta kuitenkin niin kuin, nämä 30 vuotta vanhat on ja on kyllä sen näköisetkin. Toinen otettiin jo irti ja siis ihan se on niin kuin jäätävää paskaa. Suomen mestaruuslevyt. 92. Super Saloon, Suomen mestaruus. Kyllä. Mutta kulutusosa. Joo, se on niinku siviiliautos, että se on jarrulevy. Olisi pitänyt vaihtaa jo heti silloin lähteissä, mutta ne oli niin hyvän näköiset silloin. No ei kyllä ollut silloinkaan. Pistetään vähän, otetaan nämä pois ja fiksataan vähän. Tässä on hiukan toi palauttanut, se selkä on palauttanut tuohon siis... kiinni. Täytyy hiukan fiksata näitä. Joo. Näitä nämähän on aika niin kuin syvät tuo takapäässä. Se on hyvä puoli, että nämä vanhat levyt oli, näissä on kierteet näissä levyissä ja niin on uusissakin. Ihan tietämättä, niin kai se toi koko on sitten semmoinen, että noissa on kierteet, että etulevyissä ei ole, että niissä on pulttia muttelee. Joo. Mutta me jatkamme nirskuttelua. Jup. No niin, se on pumlimilainen. Sä oot olla löytänyt niinku paikkaas. Joo, ja... Te ei ketään usko tätä juttua, mutta herran vuonna 1982, kun Duelleif Gustafsson from Sverige on laittanut nämä Lockheedit tähän autoon, niin nämä satulat täsmälleen oikealla pulttiaolla. Sen verran tämä on, että taas toi palaa tuolta pois. Että se on ihan liikaa täällä. Eli noi holkikko on tuolla välissä, täytyy tehdä uudet, eli että saadaan tää satula keskellä. Joo. Mut ihan uskomaton juttu, että on ihan täsmälleen oikeassa kohtaa. Ja kuitenkin tässä välissä on niin kuin... 42 vuotta aikaa. Että sydän. Hei, ei täyttänyt alkaa tekemään kaikkia kiinnityksiä uudestaan, kun tehdään vaan holkinti, se on siinä uusi satula paikallassa. Näin niin kuin koskaan mene näin. Ei, ja nyt meni. Tämä on ihan uskomaton asia. Joo, kyllä se näyttää aika komialta, kun siinä on nyt sit vähän niinku tämmöstä uutta systeemiä. No näin. No niinku. Joo, ja sit ihan niinku, miettii, että täytyy nämä nipakkit tehdä uusiksi, mutta niinku äsken sitä, että nämä menee nämä nipakki kääntämällä ja helmet vaihtamalla, niin... Tätä vähän kääntää ja pistää tänne palikan, niin tämähän sopii tää letkukin tänne paikalle. Joo, siis aivan uskomatonta. Joo, tämmöstä.
komjaa. Komjaa. No niin, jarruhommat alkaa vissiin. Olen aika lailla siinä pisteessä, kun me nyt tässä kohtaa ne saadaan. Joo. Tämä tuli tosi helposti, tämä satula, molemmin puoli. Tämähän on semmoinen satula, että tämä käy mihin kulmaan vaan. Eteen tämä akseli ja kummipäin vaan. Tässä on niin kuin ilmaushuvit ylhäällä sekä alhaalla. Amerikan joe oli tehnyt meille pikku tempun. Källi. Yllätys Amerikan joe. Ei siis missään tapauksessa liity meidän tavaran toimittajaan, mitenkä hän on toiminut aivan oikein, mutta Amerikan joe ei ollut. Tilattiin nämä 42, no mitä se on, 1,6 jotain tuumaa, eli 41 ja rapiat, niin milleissä männillä nämä satulat. Toisessa paketissa. Oli satula pussissa. Paketissa on sama numero kuin toissakin paketissa. Ja kyllä. Ihan jeppistä. Ihmettelin jo silloin, kun otin sieltä paketista pois, että mä kiinnittäisin siinä kohtaa niin kauheasti huomioon asiaa. Kun että täällä oli niin kuin nestettä täällä. Jarunestettä. Joo, täällä pussissa. Joo. Ja sitten tää, mikä on ton jarun sisääntulonipan kohdalla, niin se oli tossa. No se oikein näkyy, kun se on niinku nesteessä. Joo, tää on nesteessä. Eli tää on käynyt jossain paikallas, tossa on vähän jotain jälkiä. No ei siinä mitään, se ei mua haittaa. Mutta se, että tämä on 35-millisellä männällä, niin se vähän haittaa. Ja tässä on eri numero tässä satulassa, mitä paketissa. Joo. Mutta tiedän, että tavarantoimittajamme hoitaa homman kotiin ja onneksi ei ole ensi viikolla kilpailut, että siihen on vielä aikaa, niin juu, ei hätiä mitiä, saadaan oikeanlainen toinen satula. Ja sitten, eikä siinä vielä kaikki, niin nämä vanhat levyt, no ei nyt sattunut ole, ei voi aina kaikkea olla, niin ei ollut sen kokoista sopivaa kovaa pulttia hyllyssä, noin oli 5-16. Joo. Eli näissä uusissa levyissä on totta kai sama kieli molemmissa, eli näissä on 5-16 UNF. Toisessa vanhassa levyissä on 5-16 UNF ja toisessa UNC. Joo. Ja näin. Ja näin. Eli käytännössä meillä on, no, mulla ei ole semmoista jarrunippaa. Letkukin saatiin niin ihan vaan tuosta kääntämällä. Niin letkukin menee tänne nyt paikalle, ei mitään, homma ok. Yes. Mutta täytyy tilata kaksi nippaa tonne. Palat on paikallas. Tämän puolen levy on ok, se on kiinni. Kaikki on niinku, eli periaatteessa nyt kun me saadaan 8 pulttia ja oikea satula, niin kaikki on valmista. Joo. Ja toisella puolella kanssa tehtiin uudet holkit sinne ja kaikki on siellä valmista sen kun iskee kamat kiinni, että se on ihan siitäkin, kuinka nopeasti saadaan sitten oikeanlainen satula. Niin. Juu, se ei sen jälkeen enää kauan nokka tuli. Ei, siinä ei kauan mene, kun ne kasaa siihen. Kaikki on tuossa valmiina. Juu. Varmaan satula tai levy saadaan sinne ensi viikonloppuna paikalla. Tästä siirrymme vesipumppuhommiin. Näin he siirtyivät. Ja näin he lähtivät. Tässä on nyt tämä vesipumpun lähtöputki. Joo, se olisi nyt parilla hepis siinä, että jos hitsata se ympäri ja niin. Nää on aina kivoja nää bolt on osat, kun niitä on vaan sen kun polttaa paikalle, se antaa syöttää. No näin. Nyt on kanssa hetken aikaa soviteltu ja käännelty. Joo, ja pumppu on käynyt joku 17 kertaa tuolla paikalla. Tuohon kohtaan, kun sen nyt vetäsee kiinni, niin jonkinnäköistä onnistumisen edellytykset voi olla. Joo. Kohta aletaan huutaan taas sukupuolielimiä, kun lanka on kiinni elektroodissa ja aamulla oli kiva tulla töihin, mutta nyt vituttaa. Ja uusi päivä on taas koittanut. No niin, mä kuulin, että Pärnussa olisi ollut tällä päivämäärää vähän tai autokilpailun tynkää, mutta me ollaan täällä.
Joo, niinhän tässä taas kävi, ei ole koskaan ennen ja nyt taas. Eli tota, kisat tosiaan, niin ne on meidän osalta nyt, nämä ekat kisat on taputeltu. Yes. Eli tai ei yes. Niin, ei. Ollaan jo täällä ja muut on muualla. No, isoimmat ongelmat on se, että et, tota, nyt heitetään tämmöinen klassinen, vaan aina sanonut, että tuo ihan selitellä. Siis tuossa viime viikolla vielä satoi niinku lunta täällä. Ja meillä on muutama ongelma. Meillä on ensinnäkin se, että tuolla autolla ei ole se moottori rikon kautta korjauksen jälkeen ajettu ollenkaan. Yes. Eli autolla pitää päästä ajaa ennen kuin lähdetään niinku laivamatkan päähän kisoihin. Juu. Se on niinku fakta. Toinen homma on se, että niin kuin tässä videolla aikaisemmin, niin laitettiin noita takajarrusatuloita. Odotamme edelleen sitä oikeanlaista satulaa. Kuukausi on kulunut reklamaatiosta. Joo, kyllä niin kuin ihmetyttää hiukan paljon. Ja joo. Vastaukset on, kyllä nyt täytyy sanoa, että nyt ei mene ihan niin kuin sillä lailla kuin pitäisi. Joo. Mutta on tässä semmoinen hyvä puoli, kun... Tuli aikaa. No aikaa tavallaan tuli lisää, niin tota... niin kuin hetki sitten videolla hitsattiin vesiputkeen. Joo. Kaikki ok, ei siinä mitään. Joo. Mutta sitten se pumppu, mihin se tuli, niin sehän oli tämmöinen pumppu, minkä tuotto oli 35 gallonaa minuutissa. Joo. Ja vanha pumppu, mikä silloin hajosi, mikä aiheutti nämä kaikki ongelmat, oli 55, eli 80 litraa, litroissa 80 litraa minuutissa enemmän. Joo. Ja okei, kyllähän se tossa toimii, tietenkin kun käytellään tossa pihassa ja ei kaijeta ja näin poispäin. Päätin sitten hommata uuden pumpun. Kyllä, ja sehän on... Se on tässä. Kyllä. Ja nyt ei tarvitse hitsata enää sitä vesiputken lähtöä, koska nyt meillä on erittävän pitkä vesiputken lähtö. Tötterö. Ja täältä löytyy CVR kanadalaisvalmisteinen. Se on muuten erikoinen juttu kanadalaisvalmisteinen. Mä en tiedä, että siellä valmistetaan mitään. Niin pilletti. Joo. Pilletti-pumppu. Maailman paras vesipumppu. Kyllä. High performance. Joo. Automotive racing performance. Joo. Kyllä. Ihan on kyllä. Ja huomaa niin kuin semmoisen eron, että nämä vesiputken lähdyt, lähtöjen koot ja pumpun painosta huomaa, että on jotain muutakin kuin ilmaa. Ja sitten tuonne kun katsoo, niin siellä on hienosti kuule, niin on pilletti, alumiini, siivet. Että ei ole muovisiipinen pumppu. Kyllä. Tämmönen pläjäytetään paikallensa. Joo. Se, mutta se ei siltikään vie meitä vieläkäs sinne radalle. Että tota, edelleenkin meiltä puuttuu se takajarrusatula. Joo. Ei ja mennyt. Se ei ole enää mahdollisuus, että me laitetaan noita vanhoja tuota takaisin. Ei ole semmoinen into. Ei kyllä kiinnosta niin kuin pätkääkään. Mä haluan sen oikean satulan, että päästään kokeilemaan tuota autoa radalle. Sitten voidaan lähteä johonkin kisoihinkin sen jälkeen. Mutta tota noin niin... Mistä nyt annit toi vesipumppu paikallensa? Joo, mä luulen, että toi, niin se on seuraava videohommia. Että tuo... Me nyt ollaan tämmöiseen pisteeseen tultu, että käytännössä meillä on sitä satulaa lukuun ottamatta. Nyt kun laitetaan vielä toi uusi vesipumppu, niin ollaan siinä mallissa, että päästään kokeilemaan autoa radalle. Nähdään, että toi moottori toimii. Mm. Ja tota... No, toivottavasti se toimii. Jos ei se toimi, niin sitten tota no, niin sitä aletaan tekemään jotain muuta. Joo. No, näillä eväillä lähdetään no sitten kumminkin sitten jatkoa kohden, että muista tilata kanava ja toivottavasti et liikaa tykännyt tästä videosta, kun oli vähän tämmöistä niin kuin epäonnista, mutta jos tykkäät meidän touhusta, niin tykkää videosta. Joo, siis tämä on meidän harrastustoimintaa. Ei me oteta liian vakavasti, mutta sanotaanko näin, että Sen verta, joka kerta tilipussi pienenee, kun tilataan näitä osia, niin sen takia haluaisin
että ne osat olisi myöskin ne, mitä on tilattu. Joo. Mutta. Mutta tilaa kanava ja pistä peukkua ja näin poispäin ja nähdään seuraavalla videolla. Se on, hei.